Niin se olisi sitten sunnuntai-iltapäivä tässä, kello on vähän yli yksi ja katsotaan mikä täällä on nyt tosiaan kelvannut näistä ostoksista poille ja mikä ei ole kelvannut. Ja tässä on tämä pizzapaksi, kun mä perjantaina ostin kaksi palaa, se mitä semmosia valmiita pizzoja tuossa matkalla on. Ne on, se on tyhjä, ne on kelvannut hyvin ja pizzahan nyt aina menee. Sitten tosiaan näistä karkeista, tässä on tämä salmiakki, niin tästä tuli nyt sitten semmoinen juttu, että toiselle tämä salmiakki maistui, toinen tykkäs, toinen ei tykännyt maisto ja heitti pois sen ja sanoi, että suomalainen candy on gross. Eikä tainnut vissiin maistaa näitäkään sen jälkeen. Se on vissiin makuasia, mihin on tottunut, mutta toinen tykkäs ja toinen ei tykännyt. Et se saa kyllä vissiin viedä tämän kotiin, mä luulen, kun tämä on melkein täynnä. Ei sieltä käynyt hirveästi ole sitä syöty, ettei se nyt oikein ehkä niin hyvää ollut, mutta kuitenkin tykkäsen ja sanoi, että haluu viedä sen ja ottaa, niin vieköön sitten. Joo, noin mariannet oli, ne kelpas toiselle ja toiselle ei. Suklaa on sitten kelvannut, mä en tiedä kumpi tänne on syönyt, mutta tää on mennyt kaikki. Tää olikin vissi ainut, joka on syöty kokonaan. Et no, tämähän on hyvää suklaata kyllä tää Fazerin sininen, et siitä ei pääse mihinkään, että se on kelvannut. Sitten tiedä, onko näistä yhtään kelvannut syötäväksi. Yksi on vissiin tuolta otettu. Jompikumpi on juonut tämän myrkkypurkin tässä. Se on tyhjä. Sitä ei tarvinnut heittää pois. Konfleksipaketti on avattu. Tämä on se uusi paketti, kun paksi, kun mä just ostin. Se on avattu. Toi näkyy olevan avattu. Sieltä on otettu cookies. No ei ole monta otettu. Hyvä, jos pari on otettu ja siinä on täys pussi vielä. Ja leipäpaketti on aukastu, koska mä en oo sitä aukassu. Mä söin niitä ruisleipiä. Nehän ei taas pojille kelpaa tietenkään semmoset, kun ei oo tottunut semmosiin, mut tosta on otettu. Tämä on aukastu. Sieltä on syöty suunnilleen puolet. Marjat on tehnyt kauppansa. Ne on tyhjiä. Tossa on toi lelu, mikä tuli sieltä häpimielistä. Et en tiedä, ihmeellinen. Sillä on jotkut siivet täällä ja ne tulee pystyyn. No, kermitti näkee tonni. Kermitti ei tykkää oikein hyvää, kun tulee uusi tommonen ottanut sen paikan nyt. Ja täällä on sitten näitä sipsejä. Nämäkin on avattu, syöty puopussia ja puopussia on jäänyt. No ne kyllä säilyy, kun mulla on tossa tommonen, mikä pitää sen kiinni. Ja tämä pussi on avattu. Sieltä on syöty pikkusen. Kaikki on avattu ja vähän otettu ja nämä on semmosia kuin mulla oli ennestään, että sieltäkin on otettu muutama, ettei ole syöty koko paksia. Joo, se on, kaikkea on pitänyt pikkusen maistaa ja aukasta ja kaikki on tosiaan auki. Ja joo, kartit oli nyt semmonen juttu, että ne ei oikein, ei mennyt oikein hyvin paitsi toi suklaa tossa. Joo, katsotaan sitten tässä vähän myöhemmin, että mitä tänään syötäs ja mä en nyt vielä tiedä, kun kello on vasta tässä niin tosiaan yhden paikkeilla. Niin. Mut jos keitetään nyt kahvit tässä ja sitten katsotaan myöhemmin, että mitä tehtäisiin ruokaa tai syötäisiin tänään.